Saapuminen Iliotsaariin, suurkaupunkiin tässä keskellä Zagoria. Kohta olemme tuossa pääaukiolla. Selkeätä ruuhkaa. Se joo, liikenneruuhkassa ollaan. Siellä on ilmeisesti kilpailua, kuka saa sen ainoan paikan. Siellä pitäisi olla yksi taverna tarjolla. Katsotaan. Tannan pitäisi melkein ohittaa tuossa kurvissa. Siinä on hyvä sika, niin meillä on pienempi auto. Nyt olisi mahdollisuus mennä ohi, mutta ei käytetä tätä tilaisuutta nyt. Tämän kurvin takana pitäisi ollakin pääaukio. Siinä se on. Ja siellä on taverna. Ei oo totta. Voisiko se olla auki? Ei ainakaan hirveästi ole väkeä tungokseen asti. Siellä on se. Jahas. Ota pois se kamera.